toi ovi on auki? Ei mä tiedä. Niin. Odottakaa te tässä, käymme katsomassa. Kyllä tämä näyttää turvalliselta. Hei. Me Moi. ei tiedetä angsteleita. Haloo! Halo! Ei kuulu. Me tultiin jo! Haistatteko linnun? Miten sä voit haistaa sen? Mä syön lintuja. Hajannutaan etsimään jotain. Tehdään sittenkin pari. Minä voin mennä yksin. Tule Miro. Joo. Miro, katso! Kiika. Eikä sattunut. Ei tässä mitään. Käsi vaan meni vähän kipeäksi. Aivan. Sisko! Sisko eikä sattunut. Tää näyttää asunnolta, joka on maan alta, eikä täältä pääse ulos. Ovi. Siinä on maata. Olemme maan alla. Mikä toi on? Ikkunan takana oli tämmönen väri. Mikä tuo? Hei, sattukaa! Mikä tämä? Hei! Päästäkää mut sinne! Mä tuun! No sorant vähän heikko. Sattuko? Mä tuun alas! Hei! Ei pulssia. Hän on kuollut. Hei tyypit, auttakaa! Mitä kävi? Hän tippui alas. Sinun on nyt mentävä tästä. Miksi? Au! Hän on vissiin kuollut. Mitä? Kuollut? Kuollut. Missä Lilja ja Tilja on? Niin. Lilja! Tilja! Kuulitko? Joo. Yritän kiivetä takaisin. Jetkinen jumi! Mä voin auttaa. 1, 2, 3. Au, niskat! Au! Ei me päästä. Tyypit, auttakaa! Apua! Hei! Kuulitteko? He olivat ne. Me olemme täällä! Auttakaa meitä! Missä te olette? Jossain maan alla! Me tiputin tänne jossain pinkistä luukusta, se on siellä yläkerrassa. Pinkki luukku. Tuo. Jommankumman on mentävä. Mä menen. Siinähän sinä olet. Miksi sä tulit? Nyt me ei ainakaan päästä pois. Halo? Joo, mitä? Että miksi tulit tänne, koska me ei nyt ainakaan päästä pois. Onhan siellä muitakin. Kai se on munkin hypättänyt. Ei, miksi sä tulit? No kaikki tuli tänne. Idiootti! Au. Se oli nyt siinä, joka pelastaa. Paitsi toi... Kissa, joka on loukkaantunut. Laku. Läkypäätukka. Mitä Lakulla on käynyt? Miksi hän ei tule? Hänellä murtui tassu tai meni poikki. Kiva, eli meidän ainut toivo on... Hetkinen, eikö ole vielä tuo... Veronika? Hän kuoli. Kuoli? Pelkkätä! Paitsi kissi, siis Laku. Oota tosissas! Päätä tyhmä, sä etin meidät ainut toivoksi jonkun... Kiitti vaan. Mitä? Kuole! Et saa enää hengissä. Oho? Hengissä? Mitä hittoa sä teet? Sä oot kuollut. No, en kyllä oo. Mut ihan vaan tiedoksi. Mulla on ainut, jotka voi pelastaa heidät tuolta maan alta, jos et ole maan tasalla.
Oikeesti, niin. Hei. Kuka sä oot? Minä olen Milja. Ja mitä hittoa teet täällä? Tämä on minun kotini. Ja teidän pitää kuolla. No vuu, alkapas pelottamaan. Kuoliks? Mitä sä kehtasit? Au! Au, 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 au. Älä! Ei! Mitä täällä teet? Mitä sä pitää olla meidän sankari? Mitä? Mistä kaikki olette täällä? Koska kaikki on joutunut tänne. Sä olet nyt ainut toivo. Se... Veronika, se palastas henkiin. Mutta sitten joku söpöpupu vaan tappoi sen taas. Söpö pupu tappaa. Siis ihan oikeasti, se oli söpö. Se esitti se vaan. Haluan tappaa teidät. Hei, oot sä nyt seurannut päästäs, mutta sun olisi pitänyt pelastaa meidät. Minä ole sekasi! Eikös paras vaan levätä? Mä en lepää kuule mitään. Nyt rauhoitu! Kahden vuoden jälkeen. Pakko syödä.